No niin, elikkäs moro. Tällä kertaa Brawl Stars-video. Ja mennäänpäs vaikka Edgarilla tohon yksin peliselkkaukseen. Mennään sinne. No niin, nyt ollaan täällä, tässä on Power Cube Boxi. Siellä on Jackie. Jackie on siellä. Siitä on toinen Power Cube. Siellä on Daryl. Daryl, hän osuu. Au! Lähdetään superilla tonne. Meillä on 4 power cubea. Okay. Joo, toi sato. Vitsi Edgari, kun se tekee noin läheltä tota tuhoa. No sata. Noita tähtipoletteja tuli. Meillä on tonni 200. Mitäs tehtäviä? Pelataan Brockilla. Missä on Brock? Löytyy. Sieltä yksi kube. Toinen prokki on jo melkein tuhottu. Nyt jos mä kuolen sinne, no niin hyvä. Kolme kupea. Siellä on kaksi kupea jopa. Meillä on 4. Tämän jälkeen voitaisiin tehdä random rämäpää haaste. Random brawler haaste. Neljä tyyppiä vielä elossa. Tämä olikin virhe mennä prokilla tuota vastaan. Te saatte ottaa ne vaikka. Osuttiin siihen. Siellä on vissiin Nita ja Bull. Heitäs sinne vähän noita raketteja. Bull vastaan minä. Oh no. Jää sinne. Oh! Voitettu. Kymmenen pokaalia. 106 toho. Kaksi varustetta Nitalle. Tuli siitä ilmaisesta boksista. Nyt lähdetään random brawler haaste. Päitetään toi. Edgar. Selvä. Mennään siis Edgarilla. Mä olisin ehkä mieluummin ottanut jonkun muun kuin Edgarin, koska mä juuri äsken pelasin sillä. Ja niin. Tekeekö toi Nita mitään? Tekee se. Koitetaan nyt saada paljon kupeja, että voidaan voittaa tämäkin.
tämäkin matsi. Siellä olisi edelleenkin toi Nita. Saatiin se Nita tuhottua. Siellä olisi Pokoa. Okei, ei. Ei yllä. Shelly saatu. Oho, nyt päästiin. Darryl, et varmana voita minua. En osaa pelata tätäkään. Päästiin top 4. Mennään Edgarilla vielä. Kohta voitais vaihtaa pelimuotoa. Darryl, et... Kaikki ampuu mua. Tois paikkikin. Nyt ampuu. Sori Spike. Penni. Penni saatiin. Se on semilovi siellä, mutta niin on minäkin. Au. Darryl ei saa. Vielä 4 tyyppiä. Miksi nää kaikilla on joku 6 powerkupea ja mulla on 2? Saatiin Darryl. Bullia ei saada. Nyt mennään random Rosalla. Jalokivikaappaukseen. Joo. Mun on Rosan varustekki, joten me voidaan voittaa tää ehkä. Ei Colt. Mä oon niin huono tiimi. Ahaa, me saatiin ne. Käytetään toi varuste. Hup. Colt, yes. Hiilataan vähän. Meillä on 8 gemiä tällä hetkellä. Saadaan itsellemme toi. Nyt meillä on 9 gemiä. Taas superi unlockattuna. Me voidaan voittaa tää. Käytetään tohon se superi. Hihi. Koltti ei osunut. Tilanne 6-5. Minä otan siitä. Meillä on 12 gemiä nyt. Et osu. Käytetään varuste. 10, 9, 8, 7.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Jes, voitettiin tämä. Ja ollaan tähtipelaaja. Ja me saadaan meille toi... Big Box, joten otetaan se vielä tähän loppuun ja sitten lopetetaan tämä video. Ja tänään tulee vielä toinenkin video. Ja huomennakin tulee 116 kolikkoa Pennille, Dynamikeille ja Pokolle. Kiitos kun katsoitte. Kiitos.